häät merkitsevät teille? Siitä on omakohtainen kokemus hyvin monta vuotta sitten. Onhan se aina, kun niitä vietetään kesäisin, niin semmoinen juhlahetki myös vieraillekin. No ne on iloinen asia, varmaan tärkein asia aika monen ihmisen elämässä. Että omassakin elämässä, niin siinähän se perhe perustetaan ja rakkaus sinetöidään, eikö niin? Koska olette viimeksi sanoneet tahdon? No varmaan ehkä siinä vaiheessa, kun kysyttiin, että tahdotko tulla tänne kutsuvieras ensi iltaan. Kyllä, tietysti kyllä pitää antaa, jotta sitten joskus voi pyytääkin. Eli kyllä se on ihan tärkeä sana kaikessa. Tänään Ammille itse asiassa tuolla laulutunnilla sanoin tahdon. Tahdotko oppia tämän kunnolla tahdon? Sanoin äsken tuossa bussissa kollegalleni, joka on kihlautunut tänä vuonna, niin sanoin, että teeman mukainen musikaali, että kaikki sanoo tahdon. Mitä odotat illan näytelmästä? No viimevuotisen kokemuksen perusteella semmoista niinku hyvän tuulista ja tunnelmallista iltaa hyvän ja laadukkaasti esitetyn musiikin parissa. Jos viime vuonna ja toissa vuonna niin sama linja jatkuu, niin täydellinen ilta tulos. Joo, mä uskon kanssa, että me nähdään upeita musiikkiesityksiä täällä ja jotain yllätyksellisyyttä. Mun mielestä aivan upeata tämä porukka. Me ollaan oltu jo ensimmäisestä niin kuin kesästä lähtien ja ei ole pettänyt koskaan odotukset. Joo. Minun ääni on pettänyt, mutta uskon, että tämä teatteriesitys ei petä. Katsos, kun minäkin olen päättänyt mennä naimisiin. Tuulikki Van Kemp is getting married. Isä, kaikkien näiden vuosien jälkeen. Etkö tajua? Hän on näiden rahojen perässä. Se lapsi on tässä. Kun katsoit taattua laatua. Tosi hyvä paketti. Et oikein välillä herkistyi, oli niin kivoja biisejä, että oli vähän tippa linssissä. Tämä oli musta loistava. Se oli hauska ja hauskasti valitut biisit vielä siinä. Musta se oli erittäin viihdyttävä. Musta oli hyvä toi roolien vaihto ja moni roolitus tavallaan. Että se oli enemmän semmoista säpinää vielä kuin viime vuonna. Että kyllä tosi hyvältä näyttää. Musta oli hyvä. Outi on tehnyt hyvää duunia taas kerran. Äärimmäisen hyvät esiintyjät ja laulu sujuu erinomaisesti, ettei voi kuin nauttia.